Hei vaan kaikille ja kiitos mahdollisuudesta tulla puhumaan tänne tänään. Eli tosiaan mun nimi on Suvi Piironen, toimin asiantuntijana Suomen mielenterveysseuran SOS-kriisikeskuksessa. Ja lyhyesti SOS-kriisikeskuksen toiminnasta, eli me tarjotaan kriisiapua erilaisissa elämänkriiseissä ja erilaisissa vaikeissa elämäntilanteissa koko väestölle. Mä itse teen kriisityötä pelkästään maahanmuuttaja-asiakkaiden kanssa ja meidän kriisivastaanottohan on avoin kaikille, eli meillä käy kriisivastaanotolla myöskin turvapaikanhakijoita, joka on aika suuri osa tällä hetkellä meidän kriisiavun asiakkaista ja sitten myöskin paperittomia, eli ei ole niinku statuksesta riippuvainen se vastaanotolle tuleminen. Tämä on matalan kynnyksen apua, joten siihen ei tarvita myöskään mitään lähetettä ja se asiakkaan oma kokemus siitä kriisistä riittää vastaanotolle tulemiseen. No sitten meidän toinen tämmöinen kriisiavun malli on ryhmätoiminta ja siinä meillä on maahanmuuttajille tasapainovalmennusmalli, jota myöskin vedän kollegani kanssa. Ja nämä tasapainovalmennusryhmät on traumatisoituneille maahanmuuttajille, jotka kärsii traumaoireista, jotta he oppisivat ymmärtämään niitä oireita ja sitten myöskin sitä kautta hallitsemaan niitä myös siinä arjessa. Meillä on toki myöskin muuta ryhmätoimintaa, mutta tämä nyt erityisesti sitten maahanmuuttajataustaisille. Ja sitten niin paljon käyn puhumassa tästä teemasta tai tähän liittyvästä teemassa eri paikoissa ja myöskin koulutan. Ja täällä on muutamia tuttuja kasvoja, jotka on mun koulutuksissa ollutkin. Mutta tämän päivän teema, siis kotoutujan ensiapu, mitä jokaisen tulisi tietää psyykkisen hyvinvoinnin tukemisesta. Aika kompleksi teema lyhyessä ajassa, mutta mä yritin nyt jotain vetää tästä yhteen. Eli tietenkin se, mitä tässä on jo todettu, että kun puhutaan maahanmuuttajista, niin mehän ei puhuta mitenkään yhtenäisestä ryhmästä, vaan Suomen tulon taustallahan voi olla hyvin erilaisia syitä. Ja se myöskin määrittää aika pitkälti sen tilanteen, mikä on, kun on, tulee tänne Suomeen, eli onko kysymyksessä turvapaikanhakija tai onko kenties tullut tänne opiskelemaan tai töihin. Eli kriisityössä tosiaan kohtaan ihan kaikenlaisia ihmisiä, jotka on tullut hyvinkin eri syistä tänne Suomeen, ja siitä syystä myös se elämäntilanne on hyvin erilainen. Eli ei voida niin kuin ajatella niin, että kaikkien kohdalla olisi samanlaiset tekijät. Mutta sitten kuitenkin tiedetään se, että olipa se niin kuin maahanmuuton syy mikä tahansa, niin siihen liittyy kuitenkin sellaista tietynlaista psyykkistä prosessointia. Eli se, että tulee uuteen ympäristöön, aloittaa niin sanotusti uudenlaisen elämänvaiheen, niin se kyllä vaatii tietynlaista sopeutumista. Oli se niin kuin lähtötilanne mikä tahansa, ja siihen liittyy yleensä kuormitusta. Mutta se kuormitus voi olla myöskin hyvin erityyppistä. Mutta se on sellainen kuitenkin niinku yhteinen nimittäjä, mikä pitää muistaa, että se on kuitenkin pikkasen erilainen se elämäntilanne kuin ehkä niinku meillä kantaväestöllä. Mutta tietenkin sitten, jos lähdetään arvioimaan niinku sitä psyykkistä hyvinvointia tai sitä siihen vaikuttavia asioita, niin se on todella tärkeää huomioida se yksilöllinen taustatilanne, eli mikä on ollut se tilanne, mistä on lähdetty ja mikä se elämäntilanne on juuri nyt, koska silläkin on tietenkin suuri vaikutus siihen, että miten voin tällä hetkellä. Ja sellainen erityispiirre ehkä, jos nyt ajatellaan niin kuin maahanmuuttajia, erityisesti niin kuin pakolaistaustalla olevia tai turvapaikanhakijoita, niin toki on sitten nämä prosessit, jotka vaikuttavat siihen psyykkiseen hyvinvointiin. Eli ensinnäkin tietenkin se turvapaikkaprosessi, joka on todella kuormittava, mutta sitten myös kun on saanut oleskeluluvan, niin nyt esimerkiksi ajankohtaiset on tämmöiset jatkolupaan vaikuttavat prosessit tai jatkoluvan hakeminen, joka luo taas sitä samaa epävarmuutta, mitä on ollut siellä aikaisemmin. Ja sitten tietysti tämä perheen yhdistäminen. Ja tämä perheen yhdistäminen on semmoinen todella myöskin kuormittava prosessi, joka sitten kun se oma tavallaan tilanne on jo selkiytynyt, niin tulee vasta sitten sen jälkeen. Ja sitten tietenkin se, että mitä on siellä taustalla, eli nyt
tietenkin tuossa meidän kriisityössä on paljon asiakkaita, joilla on sit todellakin, jotka tulee todellakin vaikeista olosuhteista ja heillä on paljon traumaattisia kokemuksia. Ja ehkä sellainen, minkä halusin nostaa tässä kanssa esiin, niin on se, että kun muutetaan toiseen maahan ja aloitetaan niin kuin uudenlainen elämänjakso, niin siihen liittyy aina tietynlaista luopumista. Ja mä mietin, niin kuin, että tässä tulee ehkä jotenkin hyvin se ristiriitaisuus näkyviin, eli toisaalta on sitä, niin kuin tässä edellisessä puheenvuorossa, joka oli todella hieno esimerkki siitä, että miten pääsee niin kuin hyvin eteenpäin ja siihen liittyy iloa ja onnistumisen kokemuksia. Mutta että siihen liittyy paljon sitä ja se, että se on uusi mahdollisuus, mutta siihen liittyy samalla sitä luopumista, koska siihen liittyy sitä luopumista siitä kaikesta, mitä se elämä on aikaisemmin ollut. Ja useasti siihen liittyy surua ja suruprosessia ja se on yleensä sellainen, mistä ei kauhean paljon puhuta. Ja joskus voi käydä niin, että kun on esimerkiksi turvapaikanhakija ja odottaa kovasti sitä oleskelulupaa tai sitä päätöstä ja siihen liittyy paljon stressiä ja sellaista kuormitusta, niin sitten kun se oleskelulupa tulee ja tulee positiivinen päätös, niin myös se voi laukaista sellaisen suruprosessin, koska se tekee konkreettiseksi sitten sen, että nyt alkaa uusi elämä, mä jään tänne ja kaikki se, mitä mulla on aikaisemmin jää taakse. Että tähän liittyy useasti semmoista ristiriitaisuutta. Kuten sanoin, niin maahanmuutto on psyykkinen prosessi tai siihen liittyy psyykkistä prosessointia. Ja tämä on ehkä sellainen, mistä me paljon puhutaankin ja mikä on hyvä pitää mielessä, koska siihen liittyy erilaisia vaiheita ja se, että usein siinä alussa tulee todellakin sitä semmoista kiitollisuutta ja innostuneisuutta ja sitä, että odottaa kovasti sitä, että pääsee siinä uudessa elämässä alkuun. Musta sekin tuli niin hienosti kuvattua tuossa edellisessä puheenvuorossa, että kun tulee sinne lentokentälle ja joku on vastassa ja tulee semmoinen tunne, että tämä alkaa tosi hyvin ja kiva tulla tänne, mutta että sitten kun alkaa se arki ja siellä tulee, voi tulla tosiaan näitä pettymyksen kokemuksia, että ei pääse opiskelemaan tai ei saakaan sitä työpaikkaa, mitä on halunnut tai kokee, että ei ole semmoisia mahdollisuuksia, mitä on ehkä odottanut, niin siinä voi tulla sitten niitä voimakkaita pettymyksen kokemuksia ja sitten tähän liittyy myöskin vahvasti se, että minkälainen on se sosiaalinen verkosto, eli just tämä, mitä tuossa myöskin edellisessä puheenvuorossa tuli, että minkälaisia ihmisiä mulla on ympärillä, onko mulla ihmisiä, jotka tukee ja kannustaa mua eteenpäin, vai onko niin, että on aika yksin siinä vaiheessa. Ja se voi sitten erilaisia, tai joka tapauksessa siinä alkaa vaihe, jossa täytyy niin kuin prosessoida sitä kaikkea ja sitten jos sitä kuormitusta on paljon ja kokee, että asiat ei mene niin kuin on ajatellut ja moni asia ehkä tuottaa pettymyksen, niin sitten voi tulla tämmöisiä reaktioita, jotka sitten alkaa vaikuttaa siihen psyykkiseen hyvinvointiin. Ja tämä on esimerkiksi meillä usein semmoinen vaihe, kun tullaan kriisivastaanotolle. Ja sitten myöskin se, että miten pystyy sitten prosessoimaan sen, että elämä ei ehkä mennyt ihan niin kuin oli ajatellut, tai voi olla myös sitä ristiriitaisuutta siitä, että kaipaa sinne kotimaahan, vaikka se ei olisi välttämättä ollut hyvä elämänvaihe, minkä siellä on viettänyt, mutta toki siihen liittyy paljon myös tätä ikävän ja surun tunnetta. Ja sitten tarvitaan vähän sitä uudelleen orientoitumista ja sitä, että pystytään tavallaan hyväksymään se, että elämä on muuttunut ja pystytään niin kuin saamaan taas niitä työkaluja ja sitä tukea mennä eteenpäin siinä elämässä. Mutta tämä on sellainen kaavio, mitä mä käytän paljon koulutuksissa ihan kaikkien maahanmuuttajataustaisten kanssa, myöskin niin kuin ihan opiskelijoiden kanssa. Ja tämä on kyllä sellainen, joka paljon niin kuin tuo keskustelua ja moni niin kuin löytää itsensä tästä kaaviosta. Tosiaan vielä se, että
että minkälaiset tekijät sitten vaikuttaa siihen kotoutujan hyvinvointiin ja psyykkiseen vointiin, niin on tietenkin se, että mistä olosuhteista tullaan ja mikä on se elämäntilanne täällä uudessa kotimaassa. Ja tästäkin minusta on tullut niin kuin hyviä esimerkkejä tässä aamupäivän aikana, että juuri se, että miten meidän yhteiskunta vastaanottaa, mikä on se ilmapiiri myöskin täällä ja minkälaiseksi sen kokee ja minkälaiseksi kokee ne omat mahdollisuudet täällä ja sen osallisuuden tunteen. Ja sitten se, että minkälainen on se sosiaalinen verkosto ja tuki. Ja mä ajattelen, että kun on puhuttu paljon myöskin kohtaamisesta, niin kohtaamistahan voi tapahtua niin kuin hyvin monella eri tasolla. Eli toiset kohtaa ihan siellä arjessa kenties jonkun vapaaehtoistyön kautta. Toiset kohtaa ehkä ystävänä tai ystäväperheenä, tukiperheenä. Toiset kohtaa ehkä kumppanuudessa, toiset kohtaa sitten viranomaisina tai työntekijöinä, mutta sillä on aina niin kuin merkitystä niillä kohtaamisilla, ja ne on ne, mitkä jää mieleen, ja ne on ne, niin kuin, mitkä voi kannatella pitkäänkin, jos kokee, että tulee kohdatuksi ja tulee kuulluksi siinä omassa asiassaan. Ja sitten se, että mitkä on ne omat vaikuttamismahdollisuudet, eli se, että jos kokee, että omat vaikuttamismahdollisuudet suhteessa siihen omaan elämään tai elämäntilanteeseen on rajalliset, niin se on yleensä sellainen, mikä vaikuttaa aika paljonkin meidän hyvinvointiin ja meidän psyykkiseen hyvinvointiin, koska siitä syntyy helposti se kokemus, että mulla ei ole mahdollisuuksia. Ja silloin kokee sen, että ei ole oikeastaan enää mitään suuntaa, mihin menisi. Mä menen pikkasen eteenpäin, koska me ollaan ajasta jäljessä, mä saan jo merkin. Mutta nimenomaan mä painottaisin tätä kohtaamista. Ja sitten se, että jokaisella meillähän on henkilökohtaisia sisäisiä ja ulkoisia suojatekijöitä. Ja missä tahansa kohtaamisessa on mahdollisuus vahvistaa ja etsiä niitä. Ja se on, koska me ihmiset ollaan niin yksilöllisiä, niin se on jokaiselle jotain erilaista, mutta että se, että pystyisi niitä voimavaroja ja niitä suojatekijöitä aktivoimaan, niin se on sellainen, millä myöskin pystyy tukemaan toista ihmistä. Ja sitten toinen on se, että olisi sitä struktuuria siinä arkielämässä ja sitä, että on toimeliaisuutta, tulee kokemus siitä, että mulla on joku tärkeä tehtävä tai tärkeä rooli tai joku aktiviteetti tässä mun elämässä. Ja tämän näytän ihan pikaisesti vaan, tämä liittyy myös siihen, että hyvällä arjella, siis ihan arkielämällä on todella suuri merkitys meidän psyykkisen hyvinvoinnin kannalta. Ja tämä on sellainen, mitä ei useasti tulla ajatelleeksi, koska nämä on niin kuin meille yksinkertaisia asioita, mutta tätä kyseistä kuvaa on käännetty 5 eri kielelle ja käytän tätä itse paljon. Ja tämä on sellainen, että aina ei niin kuin muisteta kiinnittää huomiota siihen, että minkälaista se meidän arki on ja mitä siihen liittyy. Ja että sillä on myöskin iso vaikutus meidän hyvinvointiin. No sitten, kuten kellä tahansa meistä, niin voi tapahtua elämässä äkillisiä kriisejä, niin se on siis kellä tahansa meistä, niin se on myöskin maahanmuuttajien kohdalla. Ja tietenkin tällaisissa kriisitilanteissa on erityisen tärkeää, että saa sitä tukea ja antaa tilaa sille sen ihmisen kokemuksille, tunteille, kunnioittaa sitä. Ja sitten tietysti sen arvioiminen, että onko tämä sellainen tilanne, josta hän selviää kenties ihan tällaisella niin kuin arjen tuella tai sillä, että siinä on joku luotettava ihminen tukemassa vai onko kyseessä sitten sellainen tilanne, että siihen tarvii ehkä jotain ulkopuolista tukea. Mutta tässäkin niin se läsnäolo ja kohtaaminen myös kriisitilanteessa on niin kuin se kaiken alku. No sitten lopuksi vielä mielenterveyden ensiapu, eli mielenterveyden ensiapu on meillä Mielenterveysseurassa oleva koulutusmalli, ja tästä on nyt tehty sitten, tai tässä on tekeillä kotoutujan mielenterveyden apukoulutus,
josta on muutamia koulutuksia jo pidetty, mutta luultavasti ensi vuoden puolella sitten enemmän. Ja siinä on nimenomaan tarkoituksena se, että miten tunnistaa sitä avun tuen tarvetta ja miten ottaa puheeksi. Ja tavoitteena on se, että ensisijainen tavoite on tietenkin suojella sitä elämää ja tarjota apua, mutta myöskin edistää sitten hyvää mielenterveyttä ja antaa tukea henkilölle, jolla on sitten mielenterveyden häiriö. Ja siihen kuuluu tämmöiset mielenterveyden ensiavun askeleet, eli se, että miten lähestyn, miten arvioin sitä tilannetta, miten autan tätä ihmistä, oli hänen tilanne sitten mikä tahansa. Ja tietenkin se kuunteleminen ja avun tarjoaminen ja tiedon tarjoaminen ja sitten se, että rohkaisee siihen nimenomaan siihen itsestä huolehtimisen, eli juuri siihen, että mitkä on ne asiat hänen arjessa tai mitkä on ne hänen henkilökohtaiset voimavarat, joita voisi aktivoida siinä tilanteessa. Ja sitten tietenkin se, että rohkaisee tarvittaessa ammattiavun piiriin. Ja tuohon rohkaisuun vielä sen verran, että kun me tiedetään, että mielenterveysasioihin liittyy stigmaa, myöskin täällä Suomessa ennakkoluuloja, ja sitten vielä jos tullaan sellaisesta kulttuuripiiristä, jossa mielenterveysasioita hoidetaan hyvin eri tavalla ja sit voi olla hyvin negatiivisia mielikuvia tai kokemuksia, niin se tiedon antaminen merkitsee myös sen kynnyksen madaltamista siihen, että millä tavalla täällä Suomessa näistä asioista voi puhua, minkälaista apua täällä Suomessa voi hakea ja mitä se ylipäätään tarkoittaa niin kuin täällä meillä, kun puhutaan psyykkisestä hyvinvoinnista tai sitten mielenterveyden häiriöistä. Eli se on myöskin tärkeä osa sitä se stigman vähentäminen ja se, että ihminen uskaltaisi hakea sitä apua ja uskaltaisi ottaa puheeksi, jos on sellainen tilanne, että voi huonosti. Kiitos. Niin, hienoa, kiitos.